Sanna, 39 pitkän haaveilutatoksista. Kuullut siitä paljon hyvää. Täytän tuossa lokakuussa 40. Ja ajattelin, että nyt jos ei koskaan, niin ajattelin tämmöisen pienen spurtin tämmöiseen yleiseen hyvinvointiin. Jos ei haittaa sitä, kun painoon lähtisi. Harrastan kyllä toki liikuntaa muutenkin, mutta en ehkä ihan tyytyväinen nykytilanteeseen. Ne sitten hakeutui kokeilukerralle. Ja sehän oli ihan ehdottomasti ja halusin jatkaa. Elän kuukausia. Ja tää on mun mielestä tosi hyvä, että ei vie liikaa aikaa. Että se tunti on kaikilla aikaa käyttää. Ja mä oon nyt reilu 3 viikkoa käynyt täällä. Ja Senttejä on lähtenyt huikeasti Pyötärältä. Ja joka on ollut siis erittäin positiivinen kysymys. En olisi uskonut, että tapahtuu mitään näin lyhyessä ajassa. Suosittelen kaikille muillekin. On ollut todella hyvä.